Zulikan. Minum on paljat tettava. Sinulle suuri mysteeri sudella. Huomaa jos yli papitar on suorittanut tämän rituaalin. I mean, jättä nämä sanat pois. Yli papitar olette Osiriksen. Magus antaa viisinkertaisen suudelman. Jatkamme jo tätä ylevä astetta. Minun on pyydettävä puristusta sinun käsistäsi. Yli papitar sitoo Maguksen ja sitoo hänet. Odotan, aurinko vieti koko yön kuoleiden massa. Kun minä olen odottanut, istunut sängyssäni, väsynyt olemaan niin kauan hereillä. Sydämen sydän, hän kääntyi hänen puolensa ja suteli häntä voimakkaasti suhun, sanoen, seuraava symboli huuliharpussa on suudelma. Suutelen sinua, koska olemme ihmisiä ja Jumala. Suulitaan.